Voi vittu. Mitä? No ei mitään. No niin. No niin, tuosta tähän Janne, no niin. Onko molemmille selvä? Tää tehdään. Sä sanot vaan muista katsoa. Mä en sit tiedä, missä vaiheessa. No kun mä lopetan, niin. Tehdään sellaisella kummeli-idealla tää nyt. No niin. Ja tänne suoraan eteenpäin. Tonne sitten sanot, että muista katsoa. Hiljaisuus. Tämä mies on Janne Kuisma ja hän tulee ennätystehtaaseen tekemään aivan sensaatiomaisen tempun. Hän tulee juomaan tänne appelsiinimehua. Muista katsoa. Se meni hyvin. Hyvä Janne. Menikö? Aivan mielettömän hyvin. Hyvä, kiitos. Todennäköisesti ei kelpaa. Se meni. Uusiksi meni. Se oli itse asiassa ihan hyvä.